on ongelma. Hei, onko ne tuo? Okei, tuo näyttää siltä. Rautis meinas olla ammokarrieri vai, mutta siinä kohtaa ei ollut kenelläkään vielä. Raudasta puheen ollen, terve. Hello. Pappa mikki mutelta pois, niin ehkä kuullaankin sut, jos sä puhut jotain. Jumalauta. Miks mä suljin sen 10 sekkaa sitten, Unori? Mites saanko näihin johonkin LMG:hen, niin valo. Ei verkko. Ei me tarvitakaan, kun tää päivä on koko kello on 9 aamulla. Ja aika liikkuu reaaliajassa, niin... Joo, että ei me kyllä 9 tuntia pelata. Meillä on vain yksi objektiiväkin tällä hetkellä. Niin tällä hetkellä. Joo. Niin, tartteek mursu sitten ammokarrieriin? No joo, jos sä ne muutaman jaksat ottaa lippaita, niin kiva. Kato taas. Ekaisiin. Tarkalleen mitä? PKM-peltti. Miks mulla nyt on näitä vitun raketteja ihan eri määrä taas? Ja vittua, tää aina vaihtaa mun rakettirepu-kontentit. Pitäisikö ottaa, otaks mä tracereita? Joo. Kannattaa aina, kun on mahis. Joo, aina vaan tracereita. Rally up! Hei, mitäs teet, miksi? Niin on niitä hemmetin kartan lukujuttuja. Okei. Andakeekin vois varmaan ottaa. Lapio tää on ollut. Oliks meillä nyt defusal kitti, että piti engineeri olla, että pystyy jotain tekemään? Tällä hetkellä ei tarvita. Ei ainakaan objektiiveja, että tarvitsisi mitään purkaa. Joo. Niin, mut katsotaan nyt mitä se sanoo sen jälkeen. Kun... GPS ei varmaan oteta. No mulla on ainakin, mikrodagri. Ei ainakaan vanilla GPS. No ei sillä väliä ottaako vanilla vai mikrodagri. Tekee käytössä sama asia, toinen vaan vähän helppokäyttöisemmin. Otetaan varmaan toi aseeton auto vaan. Mahdutaan kaikki siihen. Pitäis ainakin. Tämä joo, mahdutaan kaikki siihen. Onks jollakulla kiikarit? Ja joo, mulla ei muuten oo. Mulla on Lark. Erittäin venäläisvalmisteiset, mutta... Joku hauttis kiikarit vaan. Onks tossa yönäkyy? Maybe. Perkele. Tää on Venäjä, mä... Ei mitään rangefinderia, kun kiikarit. Meillä on venäläisiä. Mä oon spesialisti, mä saan pitää. Spesialisti. Et sä semmonen spesialisti oo.
No joo, ihan sama. Ihan sama se on mulle. Aina pitää RP. Tässä pelissä on mitään loppujen lopuksi paljon, jos ei RP:tä. Ja mitä? Mä osaan RP:tä, mä osaan vaan RPG:tä. Et osaa, sä tarvitset jonkun tähtäimen siihen. Vittu, mä olin länsi. No kun ei ne ole lennä suoraan. Mm-hmm. Se saatana vitu Iron Sight ei osaa zeroata oikein näitä raketteja. Mennään aina raketin mukaan. Sulla on vieläkin noin ihme koklessit päässä, mursu. No. Ne niinku hohtaa oikein, taivaan sinisenä. Joo. Tulee tommonen tota, eikö mikä toi, mistä toi tulee toi? En mene tuohon. On tuo taivaasta mun mielestä, näyttää tuo taivaasta. Niin se niinku oikeesti peilaa taivaasta vai? Joo. Mä luulin eka, että siinä on niinku siniset linssit, ei, se, ei siinä oo se. No kun siinä on Combat Goggle sanoo joku. No säkin et ihmisiä rajat, no ei oikein toimi nuo heijastukset. Nois. Joo, niin se on joku glitchi, että niissä näkyy jotain niinku. Tulee tommonen niinku Sailon. Mahtaakohan Patel tullu vähän lämmin, kun silloin saatana pipo pääs? Ei usaka, tää on kaunis. Tää on venäläistä taidetta. Eihän no. tähän näkään tuu kuumassa. Vähän niin. Katotaas muuten, mitä tässä on. Check air temp. Hoho, täällä on aika kylmä. Tämän no niin. mukaan meillä on täällä -6-1. Mitä vittu? What? Pistä self interactionista check joo. air temperature. No joo, miksi täällä muuten on näin kylmä? Nollassa no niin. enemmänkin. Eihän tällä, ole edes jäätä maassa. Tää niin on syksy. Chernarusin syksy. Erikoinen. Kosteus ei jäätynyt ruohikkoon, tämä ei ole nyt ihan realistinen mun immersiot meni. Joo, tota, te voitte lähteä ajelemaan tota viivaa pitkin afkaan hetken. Hei, nyt me saatiin tämmönen auto, jossa mahtuu kaikki. Tää on sitä, kun mä näen itteni tuolla peilistä, sillä lailla minikokoisena, mun näkyy vaan silmät, ei näy niin näin. Miksi kun me muut istutaan näin paljon korkeammalla kuin sinä? Onko kaikki kyydissä edes? Joo, mä lähdin. Ajelkaa sinne päin. Varokaa siinä kaupungin lähellä sitten, että... Ei. Ette näy meitä. Musta pitikö me lasvottaa olla? Mä laitoin ainakin. Niin ja... Niin ja ei sit koiteta ajaa tuo portista läpi, tai semmosesta palkkiportista. Arma tapahtuu. Mä kuolin niin nopeasti, että mä en tiedä mitä te, mistä te puhutte. No siis me koitettiin jyrätä tuo semmosen palkkimuotoisen portin läpitte, mut sen sijaan molemmat autot meni paskaks ja räjähti ja sit kaikki kuoltiin. Molemmat? Joo. Joo, mä ehdin näkemään siitä takana tulleesta autosta, että oikee eturengas meni paskaks. Mä ajattelin, että meni jonnekin sivuja hylkäsi. Ei. No ei, tää kaikki vaan vittu puolittaa. Mulla on pienet PTSD noista teistä. Enää halua ajaa niitä mitkä. No, mitä niissä oli kai? Niissä on miinoja ja IED:itä. Ai niin joo. Joo. Meillä ei ole liberaatiossa enää niitä IED:itä, kun meillä on positiivisuun luvut. Joo. Mulla jäi traumat. No, en kyllä syytä. Mut juu, tosiaan meillä oli vissiin 38% reputaatio, niin Guerillat on meidän puolella. Aika smoothia menoo kyllä tällä autolla. Ja
jää, niin sit on myös muu. Arma kolmosessa ei varmaan pysty liiraamaan, niin ei pysty mitään track racingia vettä. Ohja. No. Tämä on vihollisalueella. Haluat puheelle mikrodakiri päällä. Joo, mulla on sulle 3 lipastia LMG:hen. No, kiitos. Hup! Meidät on varmaan... Southwestissä kuuluu. Onko meidät huomattu? No, minua napsuu kovasti. Joo. Ajakaa sen. No vittu, mursu maas. Viepä se tänne taas. Joo. Perkele. Drag. Mä kaivan tähän trenchin meille. Tuolla. Onko vieras missä? Onkohan vieras maassa? Tässä mennä kahtelee. Se taas olla tuossa eesapäin. Ei pulssi. Sieni on maassa tuolla autossa. No vittu. Sillä välillä kun Pate hakkee sientä, niin mä pistän ainakin paikaten sut. Tuun tän vieraan täältä sienestä, ei tiedä, että onko se takaisin. Aa, selvä. Kai jätkä tuo sun takana, mitä vittua? Pistolin kanssa tuli vaan juokseen tosta sun selän takaa. Jumalaut. Olipa ryyhkeet. No oli. Eikä se ampunut sua, se ei huomannut sua. Pulssi. Okay. Oli sen verran kohtelias, kun se huomasi, että sulla oli jotakin muuta tekemistä. Niin, niin vaikka mä oon medikki. Joo, CPR puolesvälis. Pulssi. 106, eli Sam, joten... Ellei sitten anna epiä, niin sitten herää itestä. Aatappas vierasta sitten jatkamaan. Panin, se ei vuoja enää, mutta... Selvä. Mä käyn hakee sienen täältä. Pulssi. No eipä tietenkään. No, mä tässä autossa interaction? No, mä paikkaan tuon sun jalan. Noin. CPR. Noni, mursu nous. Mikä se on happening? Puolet tiimistä alhaalla. Okei, okay. Heitän morfiinia vähän. Sitten mä otan... Kuulu tuolta kiven oikealta puolelta. Pulssi. 108. Sullakin on Sam, joten sä kyllä heräät siitä. Hello. Mä vetänyt tänne jonkun ajoneuvon kanssa. Ajoneuvosta puhe, sieltä taitaa tulla toinen. Päätti jotain rekalta. Ei, se on siviili. Okay. Hiljaiselta. Just pääsin sanomaan, että hiljaiselta näyttää.
Mistä se ampuu? Varmista taas pulssi. 105. Sinelle varma pulssia. Mä aina tsekkaan. Joo. Anna CPR, mä alan kaivaa vähän vielä lisää trenchiä. Mursu? Aha. No vittu. Mursu. En tiedä, mutta jollakin soi puhelin. Niin se mursu putos. Ai tuossa näkyy. CPR annettu, sit pulssi. Kaisi sen hengissä. Ui saatana. Sata. Sullakin on samplar, joten sä herrät kyllä siitä. Ui saatana, mistä vitusta? Nyt on mursu vähän huonossa paikassa. Au! Halo. Ei, noni. Mursu on tuossa Northwestissä tuon kiven vieressä. Tämäkin sen kiven vieressä. Kyllä vähän eisäpä, mutta siellä on myös vihollista. Mä en näe niitä, mä sanon. Tiputi yhä. Hop! Toinen tippu. Mut en oo varma, onko se henkissä enää. Mä aloin ampua niitä granaateja ja sitten ne alkoi ampua meitä granaateja. Aika hauska. Ai, mä luulin, että se kuka sit ampukaan niitä nädei, niin ampui liian lähellä. En ottanut, että vihullakin olis. No ne kyllä haasti. Ne mun granaatit. Noniin, Jukukin joina. Ja Petrikki oli. Tai joo. No, sopivasti odotellaan tässä sitten. Mistä meidän ajoneuvo? Jaha, sieltä puuttuu vieläkin gradi. Täällä ammutaan jo iistisen jotakin. No niin. Mikä pittu arsenaali piti mennä? About 2 kilsa päässyt Devil's Castle. Mut tällä kertaa meillä on toinen auto sentään vielä. Nyt siihen mahtuu vain 3. Mut siellä sais vedettyä taksi. Kaksi kyytiä, mä käyn heittää teet lähemmäks. Sinne, mihin me yritettiin mennä vai? Hop! Niin.
Mitä vittua tää mun kamera nyt tekee? Varokaa sitten! Kuulosti aika läheltä. Northeastist mun mielestä. Mut ketä ne nyt siellä ampuis, kun just ennen kuin ne ruppi meitä räiskii, niin sitä ennen räiskittiin jossain muualla. Niin, en kyllä tiedä. Turpaki. Jaa, mitä? Jutustelee niitten muitten kanssa. Kyllä meidän sankarit nyt tulee jotain ampua. Sieltä löytyy se arsenaalikin. Onks meillä radioita muuten käytössä? 343. Ehkä ihan hyvä. Ite kyllä käyttäisin 152, mut käsky oli käsky. Tuo on vissii tekoäly, jolla on joku LMG. Ha? Mitä? Mihin se ampuu? Southwestiin päin jotain. Siinä. Mä... Chiki, briki, davai, tipipi, tankke. Mä luulen, että sä olin joku tekoäly. Mitä sä oikein ammuskeli? Mä ammuin ystäväni ruumista tuolla. Ja sit mä ammuin vaan ilmoilla, koska mulla on RPK. Jaa. Pitu Death of Field 0. Mä en tiedä mitä täällä on nyt tapahtunut, mutta toi asetukset mennyt kysy vittuun. Ootko sä vaihtanut sun profiilis jossain vaiheessa? Se on tapahtunut jossain kohtaa kyllä, mä en tiedä miksi. Joo, toi se resettaa kaikki sun asetukset. Joo, mä vaihdoin sen takaisin mursuun. Keybindit sentään pysy, mutta tää on jotain. Ah! Perkele! Mä pistin interface-saisin smallist normia ja sit kun painoin OK ja OK, niin sit tämä menu, continue, respawn, ylne muuta, niin ne oli ihan pois ruudulta. Joo, toi, sitä ei kannata muuttaa niinku session aikana, se kannattaa muuttaa niinku silloin, kun sä tiedät, että sä käynnistät peli uudestaan. Joo. Mistäs ton muuten sai
poistoon hemmetin ruoho. Me toi videoasetuksia ja terrain quality low. Joo, se oli PK player menus, mutta tässä ei ole sitä. Molse ei poistanut sitä. Ei, mullakaan. Oh well. Pitu, mä en halua mitään pitun pilviä, mitkä on Ultra HD perkele. No niin, nyt se toimii. Mä niin, mitä vitu mä ajattelin. Kuuleeko Petri, kuuleeko Petri? Kuule, kuule. Osaatko sanoa yhtään, mihin päin sä spawnailit? Hei, seuraavat kaksi kyytiä. Täällä vaan. Odotas. Mursu kans. Joo. Mikä toi auto on tuolla savutiestissä? Tai kuuleksä tätä? Joo. Ei kuule. En tiedä, mutta mä hyppään. Nyt kuuluu. Jop. Jos Petri spawnas sinne tiimille, niin se saattoi spawnaa tonne niinku drop-off pointin läheisyyteen. Operaatio löytäkää Petri Jokinen. Alokas Jokinen. Tänne Petri Jokinen. Tää voisit juuta aittas ja... Mä oon tossa tiellä 98 leveyttä ja 81 korkeutta. Eko tästä 81 leveyttä, sori, ja 98 korkeutta. Jalesta niinku itää. Mä laitan kartan merkin siihen kohdalla. Mä ajan sit ohitte, mulla on täys auto nyt, mut mä voin paluumatkalla ottaa sut kyytiin sit. Jees. Käydä hakee joku sen samaan reissuun sit. Mitäs kaikki muuten meillä löytyy tällä hetkellä, että onks wow. Jollakin tietyn loadoutilla tarvet? Mursu on LMG, mä oon medikki. Pate oli antitankki. Meikä on AT ja vieras on Grenadier. Rauttissa on perussolttu ja LMG-karrieri. Skuidi. Mä saan just nipun tässä aloituksessa. Terve. Hello. Tää meni lujaa. Gotta go fast. No toivottavasti ei vaan pasko tätäkin auttu, ku... Tää vaan venaile täällä. Jes. Pari mitsa. Autenttinen armakokemus siis. Hyvä immersio. Nyt kelpaako 160 fps ja 165 hertsinen näyttö. Nice.
itellossa. Tota, sieni, miten tästä sai ton... Ei ruohon pois. Sun pitää mennä pelin grafiikka-asetuksia ja laittaa sieltä Terrain Detail nollille. Tai niinku lowil. Ei se poistanut mulla jostain syystä. Sama juttu mulla. Voi olla, että joutuu ribuuttaa peliin tai sitten tässä mapissa ei voi tehdä sitä. Kun esimerkiksi Arma 2 Daisy-modis oli silleen, että joitain graffa-asetuksia ei voinut... Niin kuin, sä sait muuttaa niitä ihan miten lystää, mutta mitään ei tapahtunut. Se voi olla toi Object Visibility kans. Ehkä. No, mut sit se vie multa puu tuolta jostain. Niin vie. Mutta hyppää säkin rautispihalla. Ja kivet ja... Voit kysellä noit puiltakin sit kyllä. Mä en tiedä niitä kaikki ihan mukaan. Tätä vitu raiskis. Mä nyt ajan takas päin. Onpas popula OV:lla vai? Joo. Tullaan sinne rautiksen kanssa. Kelle voi? Perkele. Mitä sä oikein syöt, kun koko ajan tulee tommosia ääniä? En mä oo nyt syönyt mitään tässä tuntiin tai jotain. Mä söin tossa kaksi tämmöstä Lidlista ostettu Neapolitan ice cream sandwichi. Ja sitä ennen ranskiksi. Sä vissiin menet tuo sitä nopeampaa hölkkää. Nope. Yes. Koitin, että antaa tuo ase-interaction, jotta ei tohon vuoheen, mutta eipä antanut. Ehkä parempi niin, mutta täällä pantas vuohia koko ajan. niin, se olikin fuck the goat. Sit menis jo vähän pitkällä. Vaikka tääkin olisi virtuaalista eikä oikeet, niin YouTube ei kyllä tykkäis. Eikö sieltä nyt sitten enää yksi lastillinen ole tulossa? Joo, Petri ja Juku. Sitten sieni tulee siinä mukana myös. Joo. Miten tässä muuten saa ostettu ajoneuvoja? Saa vai? Saako tässä ostettu ajoneuvoja? Kysyn, että mitenkin. Mitä haju? Tää käytännössä ensimmäinen kerta, kun mä pelaannu. Okei. Katos, kana. No, kana. Tässä on kanoja. Niin, mitäs miten tän ruohon sai pois päältä? Settingses vai? Niin. Mä en oikeesti tiedä, kun mulla ne on päällä. Kyllä se voi pitäis osa Terrain Detaili, mut... Kyllä mä luulen, että joutuu ribuuttaa peliin. Se on video ja sitten... AA ja PP. AA ja PP? Joo. Okei, mä sit oonkaan varma.
se varmaan siellä generaalissa jossain pitäisi olla. Kun Terrain niin pistää loville, niin mitään ei tapahdu muuta kuin toi itse niin kuin kartta menee huonomman näköiseksi. Joo, mulla ei ole mitään hajukaan, mistä ne saisi mukaan pois. No katsotaan, mulla on objects high, jos mä pistän loville. No ei paljon paskaakaan tapahtunut. Itse asiassa tuolla pidemmän matkan päässä nurtsi katos näkyvistä kokonaan. Mutta jos kerran tuokin tekee sitä, niin eipä maks vaivaa. Joo, ja toi objekt, se ei vaikuta ruohoon ollenkaan. Ei tule ainakaan mulla. Joo, sen pitäisi olla kaikki muu. Niinku kivet esimerkiksi. Perkele. Ja sä puhuit. Joo, no niin. Mulla jotenkin kuulostaa Pate ja Mursu jostain siis samalta. Aha. Ja koko ajan sekasi. No niin, mitäs tässä nyt? Odotellaan. Loppuja. Siihen tää Petri joku. No. Pystyykö client saari lampaaseen pingaamaan tältä? Pystyy yleisesti. Tätä oli ihan server site myös toi lammas. Niin, että se on sen verran iso, että se on pakko olla. Se meidät tavallaan, kun sitä lammasta tuossa suoraan 331, niin no pässihän tuota tätä olla enemmänkin. Tai vuohi. No, päässä tai vuohi vai? Kyllä ne on server site ikään kuin. Joo. Rautamiekka paikalla. Joo. Paikalla ja paikalla. Hei, nyt pystyy kääntämään tämä perä. Joo. No niin, nyt ruppee jeepin ääni kuuluu. Mä kuulun. Joo, se vissiin meni jonkun nurkan taatta jotain. Joo, käyn nopeasti kusella. Joo. Me saattoi myös jättää se tonne drop-offille. Niin, sekin vielä. Sitten se on kumminkin vihollisen tankki. Mä kyykkään tässä, niin näkeekö tämä trenchi yli tätä mun raketin? Kyllä näkee. Näkee. Mut se on ongelma ainoastaan, jos se on pelaajia vastaan pelaa. Lempäri, mä vaan... Hyvä. Äpä. Nyt ainakin näkyy. Ota, kun mä nousin seisomaan, tietenkin kyllä sinun näkyy. Jos mä mennään kyykkyyn, niin kuinka paljon se näkyy sen? Siitä näkyy se pää. Se vähän paksumpi osa siitä päästä. Joo.
Joka mä luulen, että mä en ainakaan viittys mennä ihmisiä vastaan tässä pelissä, kun tää on sen verran vanha peli jo ja ihmisillä on ollut aikaa opetella ne. Mä oon liian jankki, en mä tykkäs vaikka osaisinkin. Pärjäisi. Ainoa PvP-peli, mistä mä oon oikein kunnolla tykännyt, niin on toi Kodi, sen uudempi Modern Warfare. Oho. En ole sitäkään paljon pelannut. PvP-peli, jota mitä on tullut pelattua eniten, on ollut tuo Tribes Ascent. Se kuoli sitten. Emmetin mobat tuli in. Ja sitten se sama se firma sitten vaan hylkäsi sen Tribes ja sitten teki jonkun saatanan smite. Aika kring. Mä tarvitsen nähdä Rautiksen ruumiin. Joo, ne ruumiit taitaa olla vielä siellä. Juu, varmaan nääkki. Niin, saatana iso reppu. Niin tuossa. No, aina tuo sama Alice, aina isoin reppu mukana. Ihan sama mitä se tekee, niin aina isoin reppu ja se painaa helvetisti. No ei oo kyllä aina. Melkein aina. Ei mitäkään tullut vaikka. Ehdinkö sä myös sen vitun sähköpostiin? What the fuck are you doing? Niin, ja tässä pelissä tuo PvP olisi vielä kamalempaa kuin Arma 2 DC-modissa. Vaikka siinä modiskin sai nasevaa kamaa, niin ei se ole läheskään niin pahaa kuin tässä pelissä. Nyt kyllä en tykkäisi pelaa tätä PvP:n, en millään. Riippuu vähän ketä vastaa pelaisi, niin sitten joo jotain... No jos... G-Savvy Dryhardei. Niin. Jo. Mihinkään yleisille servulle ei kannata mennä, mutta... No ei. Kaverien kesken on ihan kivaa vielä. Mm. Joo. Tän porukan kanssa PvP-kokeilu, niin se olisi mielenkiintoinen. Otetaan joskus tank battle. Joo, muuten. Joku panssareineuvo on pelkästään pelaajien kanssa käyttäminen. Se olisi aika erikoista. Joo. Joku tekoäly ei osaa taktikoida samalla tavalla kuin ihminen. Niin tekoäly pystyy ainakin ampuja sitten itse käskemään ikään kuin. Mm. Mitä ne kulkee ne jätkät? Hyvä kysymys. Eksyttikö te? No siellä niin näyttäisi olevan autoratissa vielä ainakin. Mhm. No ne kaikki on. Petri on kakkosmiehenä ja Juku on tykkimiehenä. Eli ei ne vielä ainakaan tohon drop-offiin tullut. Onko se tää mun fanlaitti, mikä pistää mut röyhyttää? 2,5 tuntia pelattu täällä, ei me ole saatu mitään aikaiseksi. Kokemusta karttuu ja niin edespäin. Mm. Siellä ne on. Hieno tuo varjo meikällä, kun näkyy tuo tettä. Pate, miten sä oot saanut sen ruohon pois? Me ollaan nyt vissiin pysähdyksissä ja päästiin mestoille. Se ruoho saa pois vaan tuossa Liberationissa siellä asetu KP Player menun kautta. En mulla on nyt ruohaa itselläkin tässä näin. Okei, okay, joo. Niin rupes kyrsimään, kun en nähnyt viimeksi ketään ja potit näkee läpi ja Mutta jos... näyttää hienommat ruohon kanssa. No niin näyttääkin, mutta en minä haluaisi pistää ruohon freemit pois. Laskee. Freemit laskee ja potit huijaa, niin pakko ottaa pois. Mua itseä haittaa se pottien huijaaminen. Preemi ei saa kyllä kivasti lisää aina, kun ruoho pois. Joko mäkin ihmettelen, että tää peli pyörisi 20-25 fps välillä, no Liberationis, mutta tässä mapissa se sahaa 40 freimi sinne tai tänne. Saattaa olla, että CPU on kovilla teillä. Ainakin jos toi grafiikat... Jos grafiikkaa ei pahemmin auta, laskeminen pahemmin auta noihin frameihin. Näyttäisi olevan aika lähellä nuo meidän kaverit.
Kuinka kaukana ne on? Minkä sä saat sitten, kun sä liikut, niin painat C-tä. No niin kaukana tätä rangefinderia enää. Eikö jäänyt siinä? Hallo. Lähdetään hakemaan meidän auto takaisin. Mikä muuten toi heiluttamisanimaatio on? Sieni on pindannut gesture johonkin nappiin. Niin, mutta mikä gesture se on? Self-interactista, kun me tuolla, se on toi warning. Joo, okei. Eikö mä kattelin niitä, että mullakin on jossain pindattuna, mutta en tiedä mikä se niistä on. Joo. On kai normaalisti, että... Control numbered. No, mä oon pindannut näistä itselläni. Eikö en oo kaikki? Tää nyt vittu kaatu, niin saatana. Jaha. Täydellistä. No niin, vetä. Mutta eikö se pysty spavnaamaan meihin? Pystyy. Mut on sillä... eri asia, että ottaako se oikein loadouti siinä alussa? Niin. Tää on kyllä ainakin mulla otti, kun mä disconnectasin. Mut sitten kun tuo kuoli taas, näkeekö? Niin sit sieni, otti väärä. Sieni, Nordistissä rakennuksia. Näin. Siellä on vihollisia siinä ympäristössä. Kyllä mä heräsin sen verran, että mä kerkäsin ampua sappari. Mulla näkyy, että mursulla olisi koko ajan se niin kuin, toi luukku auki siitä aseesta, niin kuin sä olisit lataamassa koko ajan. Joo, ei mulla. Pukaa. Joo, no nyt kun se reloadaa, niin se resettaa sen. Parempi. Mut se... joo, tuolta Nortista toi, noilta rakennuksilta ammuttiin sitten, että... Niillä on granaatiheittimiä sitten, että spacing. Joo. One of here a joke. Spassing. Voitais mennä varmaan tässä suunnassa sitten suoraan sinne kylään päin, että tuolla autolla aika huonosti suojaa. Mä otan GP valmiiksi. Fuck you up, bitch. Jep. Onko tuli ihan vapaa? Vai mites tehdään? On vapaa nyt, kun näette vaan vihollista. Vissiin siviileikin saa ampua, mut musta se ei maksa panoksia. Siis panosten vaivaa. No sit voi olla montaa mieltä. No, ei oo mun ongelma. Pitäkää spacingit, mutta pitäkää silti nyt joku, niin kuin joku ryhmittämä, ettei lähdetä sooloilemaan minkään. Kanava. No siinä tapauksessa mistä kautta mennään? Sitä kautta sitten. Tän talon toisella puolella, missä mä nyt oon, niin siellä oli viimeksi ne viholliset. Tän talon norttipuolella. Mm-hmm. Mitä on keivausta? Vittu! Mä näinkin... Vihollisen kuorma-auto vestissä. Tietä pitkin. Tyhjä. Se taisi olla se
partio, mikä täältä suunnassa ampuu meitä kohti. Entoi navetta. Ulkopartio joku. Mä tuskin siihen mitään. Kuuluu auto. Nortti. I have got off the grenade launcher in my side. Ei kyllä varmaan sitten ole, jos se on siviili. Onko se siviili? En mä oo nähnyt ikinä ennen Recon Opsin siviiliautoa. Tuli vapaa. Visuaalinen avatar tuli saman tien, kun nähdään. Ihan varmuuden vuoksi. Mun mielestä olisi hyvä, ettei se ole mikään IED-kaveri. Vai mitä vieressä? Tää avat tuli heti, kun nähdään sen. Joo. Joo, ei tästä nyt tuu mitään. Mä käyn kautta, että mikä tässä koneessa on vikana. Okei. Kuulostaa, että se ajaa ohi. Mikä toi alue tuonne karttaan on ilmestynyt? Vihollisen aktiviteettia. Siellä se ajone, joka kulki siinä tiellä. Partio varmaan. Katupartio. Moottoripartio. Kun toi on näytös olevan dead end. Joo, Pete, muuten toi Ace Interaction. Niin jos sä haluat tuoda Interactiota, niin paina Alt. Ei toi vitosnäppäintä. Sä näkyy kaikki toi raajat. Sä voit sitten laittaa medical shittiin tarvittaessa. Niin se vaihtuu värisen mukaan, että tuli vakava asia. Vittu, mä oon kattonut väärän suuntaan. Vai mikä Alt Windows? Control ja Windows. Left Control ja Windows. Sillä ei ole väliä kumpi kontrolli. Ja sitten sieltä kannattaa käyttää tuota medical menu. Se vähän tekee yksinkertaisemmaksi asioita. Ei tapahdu mitään noista. Paina pohjas. Juu, pitää painaa pohjas. Ei tuu mitään. Mitäs vittu? Edes Windowsista. Tuli pelkästä Windowsista, ei tule mitään. Pelkästä Windowsista pitäisi tulla se interaction, ei self interaction. Eli... No, me paikkaillaan sitten kyllä sua, että käydään sitten joskus vaikka bootcamp-treeni. Jos sä painat H-ta, niin tuleeko sulle uusi tuo ruutu? Joo. Joo, se on se medikaalimenu. Kyllä se ei selkeästi toimi. Se voi olla niissä napeissa sitten joku juttu. Pitäisikö käydä hakemaan sitä autoa tai jotain? Joo, voitais käydä. Joo, tässä... Mä voitais pelleä tai uraalikin. Joo. Mikä? Siirrytään muutenkin tänne päin, kun... Mä oon kassi. Tuolla... Joo, siinä medikaalimenussa tuo, jos sä katot siellä vasemmasta yläreunasta, niin siellä näkyy nimi. Jos se on jonkun muun kuin sun oma, niin sit sä työskentelet sen toisen kimpus. Joo, se meidän varmaan päivän pilastossa. Ja jos jotain vaihtoehtoa siellä ei näy, niin silloin sulle ei ole sitä tarvittavaa tavaraa. Okei. Lähetystyykö noi kulkuneuvoäänet vai... Kuumattoinko mä vaan? Ainakin toi rinkula on lähestynyt. Niin ja kansi... Mikro-shedi. Toisin sanoen ottakaa jonkun moista vähän suojaa, kun liikutte. Mä en siinä peliin. Mitä? Intelistä paljastui yksi lisää checkpointti. Sä löysit Intelin. Joo, ruumiista tuli. Eli jos te näette ruumiin, tarkistakaa se kysymys. Siihen tulee semmonen iso teksti, missä lukee, että press enter to search for Intel. Tsekki prikki tavatti takitti kaketti. Joo, tästä kukkulalta ei nähnyt kyllä paskaakaan tonne objektiivelle.
täältä perältä on vähän huono amppu. Otetaan se talteen, mutta emme sillä lähdetä matkustaan vielä. Vielä. Mihin sä haluut nää? Mä taivun. Oi. Toi, jätetään vaikka tähän. Voisi tilata yks... kumminkin. Tässä oli yksi rengas paskana, rupeeks mä korjaa vai antaa koulu? Kuin paskana se on? No punainen, mut ei se vaikuttanut ainakaan ajamiseen mitenkään. Antaa olla, jos ei se ajamiseen vaikuttanut. Joo, merkkasin punaisen täplän tonne karttaan, niin voidaan sinne käppäillä tota... mehtää kautta. Joo, siinä on mettän raja, niin se siitä saattaa... Siitä varmaan näkee sit vähän sen objektiivä päin. Se on aika lähellä asutusta, et siinä tulee varmaan kontaktiin kyllä sit. Selvä. Spacing. Toi... Mursu ja Rautis, pistäkää itse ne punaiseks. Petri ja Juku, vihreä. Mä en vieras olla sininen. Jos Petri ei pääse vaihtamaan väriä sen selfin trackin takia, niin se voi olla valmiinkin vaan. Taisteluparit. Yks tästäkään siihen. Ei tästäkään näy siihen helvettä. Wow! Meijät on nähty! Tartis! Näkyy kans tyyppi. Mua ammuta. Joo, heitä tota vallihalta. Joo. Equipment, entrancing, short. Onks Petrikin pystys? Joo, ollaan pystys. Digging. Arvasitko sä vai et mulla on entrancein tullu? No, oletusarvoisesti. Joo, mä vähän ajattelin. Ja kun ei se kerran paljon paina, niin mikä ettei. Meillä on täällä short trench. Mä käyn kattoo tossa kuusien tolla puolella pysyssä tässä ja... Joo. Ei näy. Ympyrä taisi olla, tai se alue, olla siellä kasi ympärillä, että pitäisi luota. Nord-Eastin puolella ei ole enää liikettä. Tää näkyy äsken vielä yksi tyyppi. Ei missä päin? Tuo ruskea mökin takana. Vuoksi niinku ton oikealle päin. Taisin nähdä. Onks se vesti suuntaan?
se liikkuu. Onks kaikki vielä kuitenkin hengissä? Mä oon kaikki äänen tässä kuullu, et oh. Punaisen talon takaa on kaatupuu. Wow. Kestistä kuuluu. Ruskean talon vieressä. Tippu. Tuossa tota ruskeata taloa mä pidän overwatchia tonne kylälle päin. Selvä. Tässä on kyllä niin paljon nurtsia ees, että... No niin, ehkä jos mä seison tässä, niin sit... Älä nyt seiso. Se idiootti hiilaa itteään. Tippu. Rekka näkyvis nortis. Ampukaa paskaks renkaat. Huitte. Tai kuski, jos näette. Pysähtyy. Juu, se pysäs. Ei oo kuski enää. Kuski siitä autosta sivumalla. Extract. Jaa, no. Vieras maa. Tää oli nopea. Joo, mä nostasin ton vieraan vaan tästä ja lähdetään sit mennä. Oliks se vieras se medikki? Ei mä oon. Aivan. Mä oon vähän pettynyt siihen, kuin helppo ja lyhyt tää oli siihen nähden, kuinka paljon vaivaa me nähtiin, me päästiin paikan päällä. Joo, en syytä kyllä yhtään. Joo, kannattaa ehkä välillä laittaa sillä että useampi objektiivi, niin sitten ei pääs käymään tälläin. Mä laitoin kyllä niinku 15% enemmän vihollisia kyllä normaalisti. Syke on ja sit vaan epipen ja siitä. Ai sä heräsit. Ai. No niin. Ota morfiinit sulle tukkiin. Kuiko? Häh? Laitetaan vetäytyä siihen autoille päivää sitten. Ennäsi laittaa suhun vielä pakin, mut sä juoksit karkuun. Ei kun tuolle vieraalle puhun. Hyvät smokit, kuka nyt oliko? Joskus se tuuli on niinku myötä noi smokkeja kans. Se on niinku yksarvinen suotusa tuuli armassa. Laittaaks me muuten kaikki autoa, kun tähän menee... Puot sinne. Kuuluu auto. Auto kuuluu sautista. Tulee tiet pitki. Vihollinen. Vihollinen. Lisäjoukko ei täynnä. Tulee vestistä tiellä. Älkää räjäyttäkö sitä! Jodi? Vieras maassa taas.
Oi vittu, oi saatana, vieras on ottanut osumaan. Auttakaa nyt joku saatana, paikakkaa se keskikroppa. Tila joku 8 vaan. Keskikroppas, mä en tiedä ampuksi joku meistä sit sitä vai vahingossa. Mä voin laittaa sit, pistää laittaa vaikka tossa EPR:ään. Joo, lait vaan valmiiksi ja mä voin paikkaa lopun. Mäkin paikkaa. Okay. Nice. Niin joo, tuossa medikaalissa aina kun heal, tai paikkaa toistaan, niin se käyttää sen potilaan tarpeen ensin. Joo. Niin sen takia medikilt saattaa loppua äkkiä, jos medikki on aina maassa ja sitä paikata. Joo. Mulla on tuossa vissiin kerran kaksi käynyt silleen. On vielä syke. Syke löytyy nyt. 30 syke. Hyvä leposyke. Hyvä, hyvä. Sitten peppipäni vaan. Ja lepää. Sitten vähän peppu läpsyy, niin nousee nopee. No, miten niin, se on liian kaukana? Ei se liikkunut mihinkään. Joo, tuo on ihme bugi. Joku meistä ampuu mua. Mä oletan. No, toi uniformo on vähän... Tai enää... Easy. Okei, shit. Mitäs jos ajoneuvo nousee ja... Joo. Kaikki tähän meidän omaan Watsiin. Noi vittu, tässä vierestä ammutaan norttipuolella tätä taloa. Heitä granaat. Varakaa granaattiin siihen. No niin. Joku kuskiks ja kaikki vittu kyytiin. Onks kaikki kyydis? Rautis ja Petri vielä. Petri, tuu sieltä. No niin. Onks kaikki kyydis? Onks kaikki Rautis kyydis? Ja Petri. Rautis, kyyti. Petri, alas sieltä. Joo. Mihin Petri on kivennut jo? Ah, tonne. Jos te ootte haavoittuneet, niin tässä on muuten vehicle wheeli on rikki tästä. Ei, ei vaikuttanut ajo. Okei. Okay. Käydäänkö hakee se? Joo. Onks mä menossa oikeeseen suuntaan? Joo, tätä tiet vaan. Huuda heti, jos sieltä tulee edes jotain. Onks joku haavoittuna? Käydäks mä hakee se koko autoja? Se on tosiaan matkan varrella. Joo. Se on disk. Tjekki brikki, te vaiti pitonke! Kuinka mut lipassa ehdei mursu käyttää? Joko sinne vaan kaksi. Jää. Joo, vähän huono noita rumpuja tai laatikoita vedet mennä läpi, jos ei oo mitään mitä ampuu. Mm. Muut. Tuli sen enemmän tekemistä ensi kerralla. Ne mursu ampu moninkertaisesti enemmän kuin mä. Tiedä, mä voin ottaa ton. Menkää joku tykki miehäksi varmaan. Ei jaks. No, mä voin mennä. Joo, selvä. Jos tulee jotain vastaan. Gunner? Toi, menoks. Se roingi kohalleen. Onks tos moottoris ottaen vikkaa, kun se pitää tuommoista ihmeääntä? No, en yhtään ihmetellis vaikka koskaan. Joko se piti sitä jo silloin, kun me tultiin sieltä Baselta ekaa kertaa, niin... Ei se ainakaan silloin voinut paskana olla. Joo. Aha. Ei tarvitsekaan ajaa. Good job, boys. Braa joppa. Me pelastettiin Chernarus nyt kapitalismilta. Channel users are joining your channel. Uutta putkea vai? Joo, jos löytyy. Joo. No siis nää on randomissa soituja. Aivan joo. Eli niille ei periaatteessa ole mitään. Jaha. Otetaanko me Chernarusta uudestaan vai?
Ihan mikä vaan käy mulle. Mä kävän se tässä välissä röpöllä. Mulla on kansi hase ja sama. Ei ku, enpäs mennäkään ihan vielä röpöllä, kun eikö se pidä siinä? Juu, pitää röpöllä. Joo, tässä. Joo. Pidetään mitä? Joku 10 minuuttia siinä, kun päästään peliin vai? Joo, vaikkapa sitten. Toi, mut hei, sanokaa nyt muutkin sit mielipidettä, mitä kenttää laitettaa. Takistani. Takistani. No mikä ettei. Ollaan kurdei. Kurdit vastaan Iran? Ei kun ei se toimi varmaan. Ei kun toimi. Kyllä se varmaan toimii. Näin, kyllä se toimii. Kurdistan vastaan Iran. Mennään sillä. Siviili. Me ollaan siviilejä kaikki. Jos oikein uskotaan. Näyttää se Petri ei ole vielä ladannut. Ei se lataa missuun vielä tässä kohtaa. Ei, mutta ei ole tullut sisälle tai jotain. Mä voin tehdä näin. Näin oli nyt. Oho! Abuse! Abuse! Vähän avitta. Mä en itse asiassa ladannut näitä rekonopseja lainkaan, että mietin itsekin, että mitä mahtaa käydä. Näitä ei siis, serverimissioneita ei tarvitse ladata. Ja toi, mut jos sä haluat sillä niin kuin yksinkin pelailla, niin nää on tosi hyviä missioneita siihen. Pääsee kommentaa vähän tekoälyä ja sitten on just se combat, dynamic combat, ops. Aivan. User left your channel. User left your channel. Niin, mikäs factioni me ollaan? Kurdel. Me ollaan kurdeja tapella Irania vastaan. Ai niinku Kurdish Peshmerga Forces. Yes. Mut tiedättekö, että ne on hyviksi? Se on. Ei mun mielestä välttämättä. Se on näkökulmasta kiinni. Niin. No siis ne on takalohisista vastaan Amerikan kanssa. Tällä. Itse minä satun tykkäämään Peshmergoista, mutta kaikki eivät välttämättä tätä mielipidettäni joo. Ne piti vaan laittaa johonkin noissa sloteista ja Blue Fouriin sopi parhaiten. Mm. Ne on Blue Fouris ja tota Independence. Ja aijaa. Mitä vastaa? Irania. Täällä on Iraki. Iraki käy ihan hyvin. Kun mun muistaakseni siellä oli Iran myös. Mä katsoin just, että se on varmaan jollain toisella nimellä täällä. Tai sit ei. Eikö tuossa Iranian Armed Forces? Juu. Halutaanko me jotain lisäfactionei? Ei me tarvit mitään muut kuin AKS. Entäs vihollisille mun jotain? Mun mielestä molemmilla osapuolilla, jos vaan toi molemmat on nyt sitten, eikö toi siis toi kurdeilla on mun mielestä ihan niinku kiitettävä arsenaali niinku vehikliienkin puolesta. Mm. Mut sit tuolla Iranian, mä en oo ihan varma, eikö kyllä niilläkin on noit haindeja ja kaikkea mahdollista löytyy. On niillä. Sillä niillä on joku geneerinen semmonen, mitä melkein kaikilla on samalla. Mutta vähän erinäköinen. M113 ja PTR ja semmosia geneerisiä. M16 siihen mitä kaikkea ja AK-ta variaatioon. Ulkoasu on vähän muuteltu vaan. Laitetaan siviileiksi Takistanin siviilit, niin mieluusti. Sopii. Etsä siviilit voisi yli. Pitäisikö objektiiveen määrä? Kuinka monta objektiiveen me halutaan? Paljon äskeisessä oli? Äskeisessä oli yksi. Mut se on niinku randomilla. Toi kolme voisi olla, kun meitä on kuitenkin tää melkein täys.
täys loppu. Joo, kolme on se maksimi muutenkin. Niin. Jaa, no pistä kolme. Joo. Oho, joku tässä niitä valitti, siitä valitti. Mistä valitti? Ryöstä. Sardarakt. Hei, me täydettiin BMC-kampanjassa, ottaa täällä vähän... Ei ollut täällä. Eikö? Toisella puolella kenttä. Eikö katsois vaan, joo. Miinojen purku. Puolustusten rakentaminen ja mortari emplacementin tuhoaminen. Mä voi olla miinapurkaja jäpä. Eli eikö se silloin engineeri ole? Joo. Taas pääsee rakentamaan loadoutin sitten. Mut hei, laitetaan kaikki tässä kohtaan sitten ready, niin päästään sinne seuraava. Mitä ajoneuvoja me halutaan? Näillä on näköjään Hemtit, BM21 rakettirekka. Sitten on offroad ei parilleri aseistuksella. Ja sitten on hummere. Ainakin mä luulin sieltä noin hummere. Minkä värisi hummerit on? En minä tiedä, ei niitä näytä sen. Rakettirekka kuulostaa aika vittu päheltä. Leisjallo. Mut meillä ei ole mitään, meidän tarvitsisi uhraa toi toinen ulkoneuvo sit niinku ammurekkaa, jos me halutaan niinku reloadaa sitä. Eli hummereita on uossa ja... Kaksi hummeria. Vaikka. Jos siihen saa, jos on niin konekiväärit joku katolla, se olisi vielä parempi. Joo. Mut paitsi, että... hummeriin menee 1, 2, 3. Siinä menee 5 henkeä sisällä, me ei mahuta kaikki yhtä. Kaksi hummeria. Niin, mitä sitä mä vaan mietin, että sitten ei jää tuonne spavnille toista niin hätävaraa. Onko siellä purekkoja? Onko siellä jotain rekkoja? On siellä ne hemtit. Sitten otat kaksi niin kuin flatbed hemptiä. Kaksi flatbedia. Niin, vahingossa. Siis otan vai en ota? Älä ota flatbed hemptejä, hei niihin mahtuu vaan se kuskia pelkää. Mut siis täällä on flat... ei täällä ole siis flatbedejä, täällä on transport covered pelkkä hemt, sitten on box repair, ammo, fuel medical. Et ei oo niinku flatbedejä. Mut halutaan ottaa yksi hempti transportti vai? Käy. Otetaan sitten kaikki ihan toi Kurtis uniformu, mikäli. Joo. Tää mikä meillä nyt on defaultilta vai? Niin. Mut pistetäänkö mä nyt se ready sitten vaan, kun sieni on sit saanut on. Ettei vielä kato arsenaalia. Joo. Vai puole porukas meni jo kattoo arsenaalia. Pistäkää vaan ready sit. Millä nimellä se Kurdis on täällä? Pistä ready vaan, katsotaan niitä arsenaali juttuja sit siellä seuraavassa. No mä olen niinku täällä arsenaalissa. Poistu arsenaalista ja panna ready. Niin. Joo. Tää... Yhtä lailla... Päästään joskus taukoilemaan. Joo, nyt pääsee sit arsenaaliboksiin täällä kuitenkin. Mitä joku sano? Niin, että pääsee... Mitä täälläkin pääsee modeleen. Immersiot ruined. Joo. Ei tästä tuu mitään kyllä tämmösel immersiolla. Meillä on niinku tämmönen, eikö tää sitä, mikä ei näy lainkaan lämpökamerassa, toi absorbaa kaiken hiili? En mä tiedä, kai. Ei meillä nyt tommoseenkaan pitäisi olla varaa. Joo, mutta sitten vaan afkaamaan. Hei, miksi sulla on erilainen puku joku? Siis tää tuli defaulttina engineerinä. Tää kuuluu kans niinku näihin kurdien puvustukseen. Toi jollakin vähän... tulee mustana. Juu, mut mä vaihdan ton matteeseen samanlaiseen. Tuo näyttää vähän liikaa isikseen tai sieltä mun mielestä. Mä muuten tykkään siitä, että se vaihtaa meidän naamatkin niin kuin sopiviksi.
Salam. Ettei me olla kaikki niitä defaultti white boy avokadoja. Siis kyllä tää on mun mielestä nyt semmoista niinku blackface. Digital brownface. Niin digital brownface. Mun mielestä me ollaan kaikki nyt aika rasistisia kavereita tällä hetkellä. Mut joo, mä käyn körssillä. Missä? Oikein siviili tohtorin tai lääkärin puku. Niinku Irakin armeija olla, vai mikä tää? Me ollaan kurdeja. Kurdeja? Mitäköhän ne käyttää? Kaikkea ylijäämäkalustoa. Ei mitään vitun käsitystä. On yksi karandi. Tuliko tässä toi radio defaultin vai täytyykö se lisätty? Varmaan tarvitsee lisätä. Kahtoa sitten inventorista.
Otetaanko me Kurdis M81 vai asusteeksi? Joo. Joku niistä deserteistä vaikka. Ei täällä ole, tai en mä ainakaan löydä mitään, mikä alkaisi Kurdis. Se on combat uniform. Ahaa. Mikä noista radioista se oli? 3-4-3. Mulla oli ainakin... Oli jo. Okei. Okay. Tossa... Puvun taskuissa tai se ollut. Joo. Joo, itselläkin. Battle dress Kurdis. Tai no, mä otin tää Combat Uniform Kurdis kautta M81. Hyvä se on. Joo. Huhho, tuosta G36:sta vaikka kuin monta variaatio. SVK. Olisi kyllä kivempaa, jos ne aseet olisi lajiteltu kategorioihin eikä pistetty nimen mukaan.
Me on vielä kirjoitellut. No, kyllä mä täällä oon. Tuiks tämä tupakalti? Ei ainakaan sanonut mitään. Polttaa koko aski. Ja, mulla on niin hyvät keuhkot, että ei tunnu missään. Patoo. Haluais joku muualla medikki vai onks mä vielä? No jos sä haluut tuolla, niin ei mun tarvitse olla. Kyllä joku muu voi olla, jos haluu. Mulla ei oikein sovi toi medikin rooli, kun mä oon niin usein maassa. Jää, kyllä mäkin olen melko usein, mut... Mitä siihen tarvitsee? Kaikkia noit... ...pandakeja. Joo, elastic bandage nimenomaan. Okei, onks noin basic bandaget ihan turhia? Ei ne turhia oo, mut elastic vaan toimii vissiin paremmin. Juu. Sit sä tarvit toi morfiini, epipenei ja toi säliin pakettei. Et meillä ei oo sitä mitään verta tai plasmaa ei tarvit säätää. Entäs epinefrinä? Juu. No just epipeni. Sitä tarvii. Mm. Morfiini. Morfiini, viihdekäyttö ja epipeni, jos jotakin puree ampiaine. Ota tuota reppuun niitä medikkikamoja, niin tuota yli joku 30 bandagea, 15 epipeni, 15 morfiiniä, sit niin paljon vähän eri kokoisia saliin, niin kuin se, kun mitä mahtuu. Vähintään 500 siihen mieluusti. Juu, niin 250 vähän turhauttaa. Onko sulla saline? Joo, saline. Onko sulla kui tuttu toi Acein medikki-systeemi? Kyllä, mä äsken osasin. Okay. Aina sitä H-ta, niin mä sain se. Joo. Pääsiä klikkailee menemään. Siinkin on yhdenlaiset säännöt, että ei voi vaan tehdä jotain. Okei. Okay. Mitä tosta sanois? Raajoihin kiristys sitten, paikkaa sitten... Joo, tarviiks mä jotain kiristys? Juu, tolniketta ei tarvii. Nyt on yleensä porukalla itselläkin kannus. Kannattaa medikillä olla ekstran. Niin, no noista torniketeista nyt varmaan kannattaa se muistaa, että jos sillä vaan... Joku yksi tai kaksi pientä haavaa, jos se raajas, niin se menee yhdellä bandagella, ettei tarvitse pistää tornikettiin. Se on toi tornikuet. Oh. Joo. Otaks mä vaikka 5 niitä? Se on varmaan ihan hyvä. Se on varmaan ihan hyvä. Kun tosiaan... Mitäs splinttejä? Ei tarvita. Joo, mulla on saliini, morfiini, epipeni.
Kun voi vaikka kurkkaa sen reppuun ja katsoa, että näyttääkö sillä vähän helpommin näkee, kun katsoo sieltä inventorista vaan reppuun. Joo, siellä on hyvin sali, niin se voisi ottaa vielä lisää, vaikka tyyliin pari tonnista. Oliko siellä tonnisia saliin? On. Kaksi puolikkai, puolikkai ja tonnisia. Ei kato, joo. Joo. Ota 5 tonnistakin. Joo, ihan no, hyvä. Se on hyvä. Joo, kun ne on näppärimmät sitten, jos on niinku enemmän menettänyt. Et jos jollain jo sam tai ölat, niin no, siinä menee 500 sen. Mutta jos rupeaa menee verilarke tai fataliin, niin sitten tonnisia. Koska toi kaveri tarvii yleensä aika paljon verta, kun se on aina maassa. Niin Mursu, kuinka monta lipas sä sait kannettu kaikki näistä tähän, mikä vittu tää nyt oli? PKM. Mursu taisi mennä afkiin. No vittu. Sillä kuului joku kolaus, se varmaan. On sillä ainakin 3 repus. En vienyt entrancing toolia tällä kertaa. No mä en pidä sitä enää repussa, niin... Oli muuten antaa. Äiti, joo, mun piti vittu siirtää sen. Noniin, nyt ei oo enää. Pitäisikö vaan munkin ottaa toi? Olis muuten varmaan sitä kattoa, että kaikilla univormuusliivi ja sitten kypärä ottaa M81 camouflage. Joo, ja Rautas, sulla on sitten repus vielä turhiin, noin tässä on 5-8 lippaita. Ai vittu. Ne ottaa niinku poistuu arsenaalissa ja meni inventaarioon, ottaa ne pois. Mielestäni otin kaikki. Katsotaan nyt tää lista uusiksi. Tänä mä otan se kypärä ensin, että mä unohdan. M81, eli saa mennä aika alas. Ei ne os... Se on niinku siinä tota, perässä se, niin sitä ei löydä pelkästään sillä. No mikä se koko nimi on? Vieras. Kerro mullekin. Mikä se liivi on? Näyttää paskalta. Liivissä lukee vaan M81, kun sille ei ole mitään kurdeilla omaa tiettyä. Täällä on granaattimaski. Siis kyllä se, nyt joku... Kyllä se nyt joku... Nimi on. PO suluissa. PO. Ei täällä ole semmoista liiviä, mikä on pelkästään M81. Siis kyllä... Mua perässä M81. Millä kaivetaan kuoppia? Niin, mutta kun... Tai noit. Toi self-interactin kautta. Joo, siellä on equipment ja siellä on entrancein tool. Ja sit sä et vaan saa valita minkä koko sen entrancein haluaa kaivaa. Joo. Sitten kun mä en pääse siihen. Joo, toi... Toi se mennään. Avas, painas eski ja mennään tonne konfigureen. Joo. Ja Jätkän siellä... options. Eiku, mennään ihan controls. Joo. Ja sit sieltä configure addons. Ja sit siinä pitäisi olla heti Ace Common. Onko se siinä? Joo. Joo. Siinä on interact... Key ja self-interaction key. Ai, rautamiekka on LMG, okei, okay, mä vaihdan. Ei, mä vaan katon tätä. Sä voit olla LMG. Mutta tosiaan, onks sulla vaan 3 lipasta? On 4-5. Milleen sä saat mahtumaan? Mulla on repu. Kyllä mä painankin aika paljon. 3 repussa, 1 liivissä. Vai? Joo. Mikä liivi? Mikä liivi se nyt on? Joku, jos on M81. Täällä on niin perseestä kaivaa mitään, missä lukee M81, kun tää lista on niin massiivinen. Niin, niin mikä se koko nimi on? Minkä niistä? Se vaikka sulla on päällä. Ja missä kummassakin lukee PO siinä alussa? PO. PO. Niin kuin tuolle akasuluis PO. Joo. Niin onko se tuo joku näistä 6B23M81? Se on varmaan toi 6SH92. Ahaa.
Nyt tohon ei mahdu sitten. Jos välitys on vähän samanlainen kuin tuossa univormus, niin sitten on oikein. Mulla on paljon salinia mukaan. Mikä helvetti on ton kypärä, niin kuin ensimmäinen kirjain? Se on PO hakasuluis, sit PASGT. Joo. Paskt. Popaskt. Paskt. Paskaa. No, kuntis... Saksa, tätä toimii. Joo, mulla ei, vaan toi, mulla ei vaan toi Windows-nappain toimi. Aa, niin sulla on niinku se disabloitu tai jotain. Pissi. Näppiksestä. Sä voit vaihtaa se ihan mihin vaan vapaaseen. Joo, nappain, mä laitoin. Mä laitoin. Jees. Tärkeä vaan, että muistat se itse sit, kun sä et voi kysyä sitä, että mikä se nappi olikaan. Joo. Oi, saatana. Laittaa salineen sun. Joo, mulla on nyt 5 lipast, 1 vestis ja 4 repus. Ja sulla on edelleen siellä niitä turhia lippaita. Niin joo, nekin vielä. Kannattaa välillä hyppää ulos sieltä arsenaalista ja katsoa, että mitä sitä onkaan, kun sieltä listoissa näkee niin huonosti niitä. No tää on, että jos rullaa tätä niinku, klikkaa johonkin sinne listaan ja siis nuoli alas ja kyttää vaan sitä numeroa. Niin, kyllä niin... silleen näkee, mutta sit nopeampi se on vaan mennä ulos ja katsoa, mitä siellä on. Joo. I'ma do you a favor. Do it. No niin. Nyt mulla on 5. 150 patiisia vihreitä reisereja. Nää PKM:n omat lippaat ja belti, ne painaa ihan saatanasta. Tässä Lodius on tuo 50 enemmän patia painaa silti vielä vähemmän. Save. LMG 0. Toi. Joo, nadeja suhteen. Mulla on valkoinen smoke, 4 HE:t ja 5 bluuta. Niin, ja mä olen erellä se LMG-ammokarrier. Vois sit tämä A ja AD, AD, AD. Aivan, joo. Ei osu suhun. Kasuaali tekee AD, professionaali tekee control AD. Mut sun jalkas on silti aika lailla sillai center of massilla. Kuuluu seisoo suojan takana, ettei ne näe jalkoja. Tää näyttää. Kato, äsken mä pääsin sillai. Noni. Rauhee. Joo, mä tarkistin noi, mennään tätä... ammattimaisemmat kuin oikeat kurdit. Niin. Paitsi rauttis. Niin. On tää aika hyvä, joo. Rauttiksel kypärä. Eli rauttis taso painottaa meidän simmailu. Rauttiksel kypärä päähän ja ehkä joku toinen liivi. Toi on vähän lievenäläinen. Sen jälkeen voi varmaan lähteä. No kunhan mä pystyn kärräämään, niin sama se kai. Pista menee varmistin päälle. Control pykälä. Caf. Ja toi on joku eri Acein safe niinku control pykälä. Milleen ton saa pois naatolle? Niin toi on vissiin vanillan. Toi vissiin vanillan toi safe toi control. Mitä mun jalalla tapahtuu? Hetkinen, onks tää... Ei ollu kyllä seifi. Onks tää hattu se, mitä ranskalaiset tykkää käyttää? Vähän sen näköinen. Ei, kun takistanilaiset. Ai. Tai afgaanit.
teen nyt pian tähän sillä, että mä laitan engineerinä toi demotsarken tähän arsenaaliin ja siihen minuutin ajastime. No kannattaa varmaan sitten rekkaa sieltä rakaukaa, sitten mene paskaksi. Mä en ole se, joka haluaa ottaa joka kerta eri factionin, niin ei voi mitään tallennettuja loudaita ikinä käyttää. Toi hyvä pointti. Älä teme laita. Käy ihan huonosti. Mitä aateet? Teme. Killitset itsesi. Hei, voiko tää asettaa niinku tyyppiä kiinni? Ei se ainakaan nyt oo. Ei voi. Ajoneuvoa voi. Juu, ajoneuvoa voi ja objektiiveihin, mut... Se on ollut siisti laittaa tohon noin. Voitais laittaa joku jeepin lajaamaan sinne objektiiville ja tehdä semmonen uhrausmissio. No, huoppo. Mä oon joskus tehnyt objektiivin tässä rekonopsissa sillä, että mä laitoin droneen kiinni tota räjähtäjän lensin se siihen räjäytettävän objektiivin vielä. Ja sitä sä meinasit. Juu, ja eikö Patte tehnyt se kamikaze hypyn Deadman Switchillä toi vihollisen fobin ja posatti kaiken paskaksi vaan sieltä ja mission complete. Joo, yksi kerta vissiin meni pieleen. Tai useampikin. Joo. En ole varma kuimot meni pieleen, mä kuulin vaan yhdestä. Milläs autolla me mennään sitten? Rekalvissiin vai? Voi molemmilla. Niin kai. Kai me voitais jättää toi hummeri sitten vaikka sillä, että jos joku sattuu kuolee ja joutuu spawnaa tänne tai jotain vahinkoklikkaus. Sä voit kuitenkin spawnata sit tiimialueelle. Nyt on tos... Nyt on nyt... Rallikypäri. Voitais joskus olla karttingeja tai jotain. No, armas se on aika vaarallista. Muuten kyllä. Tankkikarttingkisat. Tai sit 3-3 jotain kaupunkitaistelua. Ehdotettiin jo, että olisi toi tankki PvP-matsi. No joo. Vai PvP? Se hirveä kauan kestäis, ellei siinä olis respawni. World of Tanks. Tai sit ottaa semmosen kerran, missä ollaan tiiminjohtajia, kolme kappaletta per puoli, ja sitten spawnataan omat AI ja lähdetään juoksemaan. Se vois olla ihan hauska. Mukavan kasuaali. Joku pieni mappi, että ei tarvitsisi juosta. Ja 20 se osaa. Se alkaa olemaan liian kodia jo, mutta... No ei, mutta siis sillä... Pitää sitä nyt armaa tunnetta vähän pitää. Koko Chernarus, tiedätkö sillä... Se yksi saari, joka on Suomesta otettu. Virolahti vai se valtatie? Virolahti, ehkä. Eiku valtatie oli se suhteellisen pieni, joku 5 kilometriä kertaa. On se nyt suht iso kumminkin. Mutta armastandardeilla ei. Kartan toiseen päähän mennään tiellä ja kohdatessa ammutaan. Mennään. Se kuski jo. Ajetaan 10 minuuttia sitten 2 minuutissa kuollaan. No se on arma. Ja sitä se oikea sotakin on. Ajetaan 3 viikkoa johonkin kohteeseen ja sitten tulee venäläisten pommikone ja pommittaa meidän hutsin vittu. Niin silloin kun ollaan rekan kyydissä. Niin. Vielä. Noin. Joo. What up? Toisen maailmansodan saksalaisten stuka-pommittajien tyyli. Silloin kun venäläiset koitti kuljettaa porukkaa junilta Tantereella. Sillaisen kuulus tehdä, mutta... Tai Suomi-armeijasta, eli mennään rintamalla ja kuski nukahtaa kesken matkaa ja polari. Ei just. No, on jossain kohtaa sitten vieressä ollut lätkässä sitä naamaa.
kun se on nukahtanut. Ei noita aika paljon Suomen armeijassa. Vähästä yöunien takia, niin ollaan nukahdettu rattiin. Saatana. Joo, ja ainakin itsellä, kun oli se XA360 APC, niin siellä oli vähän vaikea lätkiä sitä kuskia naamaan. Ottaa pistoli ampuu. Kun siihen herää. Joo, luulis. Sä kuuroudut, jos sä ammut siinä tilas. Mm. Tai mut herää ainakin. No juu, herää, mut se et... Kuuroutumisesta ei nyt ollut puhetta mitään, piti vaan herättää se kuski. Niin, mut jos... Tuo, sä herätä kuskin ampumaan ja se on kuuro ja sit sun tarvitsee antaa käskyä, että mihin mennä, niin se on MITÄ?! No, se on sen ajan murhe sitten. Eipä hän ainakaan ajeta ojaa. Oliks meillä tulkittiin muuten mukana? Juu, mulla tulkitti. Okei, hyvä. Tämä on insinööriävä. Juu, kato. Kävi kirjekurssi. Engineeriheppu. Se no. Kello muuten alkaa olla mulla hiljempaa. Minkäala insinöörejä sä oot? Mä oon tämmönen räjähdeinsinööri. Juu juu. Boom, boom. Mikä sä olit siviilis? Eikö se räjähdekoulutus tullut justiinsa isiksen nimestä? Ja sitten se tänne tuhoaja. Tänne tuli jälkeenpäin. Oliko se tuhoaja vai? Clean up crew. Kalakauppias. Tää jättää paskahusseja vapaa-ajalla. Jonkun säkin paskanen hommaa tehtävä. Disclaimer, kartas luki tässä kaupungissa, että tää on siviilikaupunki, niin mä oletan, että täällä ei ole vihollisia. Oletat. Koska tää merkki on eri kuin noissa muissa. This is the park we fucking die. No vielä ei oo ammuttu, niin se on, vaikuttaa pitävänsä paikkansa pitävän. Turvallinen parkkipaikka. Get out. Hei, tuute choppa. Kai insinööri sentää miinaharava otti mukaan. Mikäs se semmonen on? Mind detector. Siis, eikö se naama ollutkaan se mind detector? Siis miinat haetaan sillä lailla, että mä menen puukon kanssa tonne sörkkimään. Jumalauta. Tämä biomiinaharava. Toisin sanoen ei mennä lähelle. Biohajoava. No, meillä on grenade launcheri ja sen verran pateja, että me voidaan kyllä ampua ne miina. No, en... Voit sä ruveta ampumaan, jos haluat. Mitä vittu? Tää on vihu jollainkaan. Tuolla joo. Niin tää on tämmönen saipumis. Hei, mitä vittua, täällä on iltapäivä. Alkaa tulla ilta jo. Fuck. Otti varovasti siellä. Aa, tää on joku miinakenttä. Aivan. Mä tiesin se. Niin, oliko noissa miinoissa joku chanssi, että se feilaa disarmat? Älkää tulko. Kuka meidän medikki oli? Mene suoraan tästä niinku mun luotasin. Joku mä tarvii mitään vitu medikki, ihan vitu homoja hommaa. Ai okei, okay. Sä näytit sen, kun sä olet maassa. Älä mene sit sinne. Okei. Okay. Mitä siinä kävi? Okei, okay, mä tarvin medikkiä, mä teen ihan vitu kuolemaa, mulla lähtee varmaan tajupia. Hei, tulkaa ihan reilusti tän päivään, niin ei käy mitään haaveria. Joo, ei anna interaction mahdollisuutta, koska ne on niitä UXO Unexploded Ordense. Kyllä niitten pitäis antaa samalla kuin miinatkin.
Niin pitäs, niin pitäs. Sun tarvii vaan mennä tosi lähellä. Mut niitä ei pitäs räjähtää, kunhan sä tota... pysyt maassa vaan. Pakanas on heppuja. Sanotaanko, että mun sormenpalaset tuolla on eri mieltä. Pitäisikö niille räjähtää? Laita sille morfiini ja tippa. Tai joo, tarvii se 500. Sattu vähän. Ostatko sä miina? Mitä vittua nää jampat tekee? Ne hermostuu. Hyvähän se vaihtuu. Tai niillä on joku... Siis onks nää... Salia. Eiks täs... Halusiks sä saliin, ei vaan? Siis eiks nää oo vihollisia? Ei. Ei. Jos ne olis vihui, ne olis ampunut jo. Mä laitan sun... Hetkonen, onks ne vihui muuten? Onks kellään kiikareja? Mulla ei tullu mukaan. Mulla. Hetkonen, onks niin näitä kiranjälisiä? Niillä pitäs olla samantyyliset armori... Tai niinku... Tota... uniformu kuin meilläkin. Niillä on just joku Turkin lippu tossa olas. Mitä sä Turkin lipus puhut? No en siis... En ainakaan Turkki oo. No en... Iranin lipulta. En tiedä mikä on, mut joku semmonen kumminkin. Teinkö pienen wipe checkin? Joo. Mulla on jyvällä kyllä. No ei turhaa. Hep. Mitäs nyt tapahtuu? Ne vaan... Lääkintämies. Yks niistä meni maahan. Miks niit... Mä ammuin sen, saatan. En mä kuulu mitään ampumista. Helvetti suu. Kyllä mä kuulin. En mäkään kuulu. Puttuuko sä et joku modi? Voi mitä vittu oikein. No mä tiesin... Siis, mullakin on tossa Liberationin aikana osa tota... ampumisesta, niin ei oo kuulunut. Joo. Mitä vittua? Joo, siis jos... ollaan tota... Kuka toi oli? Patel oli aikaisemmin kanssa, kun mä ammuin Fobil vahingossa, niin Pate ei kuullu sitä. Joo, ei hemä paskaa kyllä. Ei se ainakaan sanonut, että lopeta ampuminen, saatana. Ei oo ampunut meitäkään. Joo. Niin. Sitä just, että... Siinä kohtaa, kun niitä ammuttiin, niin niitä olisi kyllä pitänyt ruveta ampumaan takas. Ei muuta kuin radio. Kiertääs tää tota... Puttuu radio. Mä laitoin yhden ylimääräisen 343 auto. Aika hakee se. Kiertään me muut tää tota... miinakenttä. Lähetään tekemään sitä seuraavaa objektiivia. Kuitti. Kun tossa varmaan menee hetken aikaa. Radio check. Radio check. Check. Mä tiesin, että kannattaa laittaa niitä ylimääräisiä radioita kaikkeen. Mm-hmm. Mä tiedän, mulla tuli ihan automaattisesti. Juu, mut se, jos katot, mäkin aina tyhjänä inventoirin siinä alussa, että sieltä lähtee ne turhat, mitä se on automaattisesti heittänyt. Joo. Niin sit tarvii muistaa laittaa se takaisin. Mulla on sama juttu, että vaikka mä pistin customi, kun mä olin valkannut sen MG-assistantti, niin peli pakotti mulle erinäisiä tavaroja. Mitä sä sanoit vieras? Jos ottaa jonkun varusteessa vähemmän tilaa, niin sitten jos se ottaa tavaroita pois inventorista. Niin sekin vielä. Se varmaan kävi. Mitä vart pistää tommonen pien miinakenttä niinku tohon? Ne oli vaan räjähtämättömiä ammuksi. Niin, no joo. Pelaajatkin saa noita aikaiseksi, jos ampuu tota... cluster-räjähteitä, eli semmosia, mitkä niinku hajoo pienemmiksi pommeiksi, niin... Niistä jää niinku tommosia räjähtämättömiä... Niin just. Mikä räjähtää, jos niitten päälle astuu. Mä en ippana. Nääni. Joko? Pyörii. Joo. Tuukko tänne puolelle, tänne westipuolelle, jossa tarvii lääkintä apua. En mä ainakaan vie säilö itteeni vähän se. Okei. Okay. Oli vaan pikku posahdus.
Petri voisi jäädä varmaan tähän miinakentän reunalle siltä varalta, jos tarvii. Joo. Joilta kuulette sit. No joo, sen tiedoksi. Siis noin jatkuu semmosia, että ne vaan räjähtää naamalla, ei pääs lähelle. Ne on varmaan niinku, kun niistä on semmosia herkkiä versioita, mitkä tota räjähtää noista eläimistäkin. Mitäs näille pitäis tehdä? Construct barricade. Joo, meidän tosiaan piti... No. Hold enter. Onkohan jäi mahdollista, että meidän täytyy sitten puolustaa tätä? Tai, tai odottaa, että tuo toinen toi ryhmä tuolta minäkeltä tulee tänne. Tässä tulee TTST, kun mä katselen, kun toi meidän räjähtelee tuo. Onko se katsellut monenkin ihmisen räjähtelevä? Joo. Se taitaa olla viimeinen. Joo, mä kyllä ootin vähän... Vähän monimutkaisempaa hommaa. Ei nää Recon Opsin jutut mikään. Defend, selvä. Ylläri. Haluuks Juku ja Petri tulla pois sieltä miinakentältä? Yes. Olit se sittenkin oikeassa, että pitää puolustaa. Mitäs ei, tuolla... ei kai tänne mitään mortaarissa, kun tuolta tuo mortaarissa tulos kumminkaan. Joo. Saattaa tulla. Voi vittu. Ei kannattaa varautua. Oliko sille mitään niin kuin rintama, oletettua rintamasuuntaa tai jotain? Ei. Se vähän kuumottaakin, jos tuolta Southwestista tulee. Itse asiassa mennäänpä tuonne tuota Southwestiin päin. Mut puttu näköjään kompassikin. Tai South East. No, onks sulla mikrodakiiri? No. Mennään tähän, no, käytä itse asiassa tähän ulkopuolelle, tehdään trenchit tänne. Se mikrodakiiri on muutenkin superior. Joo, tehdään tähän kohtaan tänne itse. Tuossa on jotain porukkaa. Varmaan kantsii pistää Giant ja toisten nautta. Giant tai Big A. Bigit on ehkä nopeampi tehdä ne. Mutta se katsoo minkä näköis porukkaa toi, onko toi kurdeja? Se on sama kuin äsken. Missä suunnassa? Voiko sä toi mä ja saa digaamisessa, niin paikat mua? Joo. Kenttä, vittu, mäkin oon kyllä hommani valinnut. Juokseks sä niinku randomisti siellä vaan, vai onko sulla joku systeemi siinä? Siis joo, mulla toi Vanilla Mind Detectori. Niin, mut siis niinku... Niin mukana. Mut siis juokseks sä vaan niinku ympäri sitä aluetta, vai onko sulla joku, et sä meet niinku Eastist Westiin päin tai jotain niinku... Semmosta. Niin mä menisin vähän sekaisin siinä vaiheessa, kun ensimmäinen pamahti naamalle. Okei. Niin eikö ne kaikki kumminkin näkynyt siinä miinahravassa? Tässä on 15 metri säde. Niin. No kyllä ne sit pitäis näkyä. Ainakin osa niistä. Niin, jos se toimii. Mutta en mä siis kerinyt käymään tätä koko aluetta vielä läpi tässä vaiheessa. Sit kun ollaan defendattu, takas miinakentällä. No sulla varmaan tarttis olla visiirillinen kypärä, kun se näköjään auttaa just noita räjähdyksiä vastaan. Tai sirpaleita. Niin, nimenomaan. Mutta eihän kurdeilla niitä ole. Mm-hmm. No meillä on näköjään koko arsenaali käytettävissä, et sen voi olla. Joo, vähän pitää larpata. Pyh. Oh, thanks man. Kunnus. Onks se vielä saleinen? Ottiks kukaan niinku yönäkökiikareita? En tarve. Mä otin lampu. Itsepä sanoitte, ettei oteta. Niin, kun mä pistin päivän siihen kelloajaksi, mutta se päätti niinku pistää iltapäivän. Niin, me päättiin sellaisen joukkoon, jolla ei oo varaa näkypimeä näkökiikareihin. Ihan turhaa hommaa semmoitet pimeä näkökiikarit. Ennenkin no, yöllä sodittu. Oh, yes. Eiks meillä toi supply droppi? Mut mitä siellä mahtaa tulla? Kebab. Ei meillä turkkilaisia. Ei se väliä. Tulee silti.
Joo, meinasin just sanoa, että tähän reikään. Aika kauan kestää niillä vihuilla. Kohta kuuluvaa. Tossa lukee yhden kuvan alla. Sex NPS-merkka. Mitä vittua? Hyvä, kun noin jo... Olenko mä kuulevina ajoneuvo? Kyllä varmaan. Westiin päin kuulosta. Töi, meillä on tässä aika hyvä taisteluasema. Niin on joo, siihen vielä. Tehdään sitä suuntaan ihan tämmönen massiivinen megatrenchi. Se on ylämäessä, niin... Uber megatrenchan mankin. Täällä yhdellä AT-miehän näyttäisi olevan saksalainen Stanghelma. Jollain tavalla sekin on enemmän, mitä normaalisti on. Auttakas vähän tämän kanssa, tässä menee. En. Haista vittu. Nii. Kuuluuks nyt jotain ihan ajoneuvoja niin tuolta Southwestista? Mä en kuule ainakaan. En mä kuule. Ehkä se oli vaan tuuli. Just the wind. Mä kuulen vaan naapurin tota... pyykikone. Tähän aikaan kyllä nyt suottaa niinku mielensä pahoittaa ja vuokranantajalle ilmoittaa. Niin, vittu 10 jo. No ei siinä mitään, mekin ollaan pidetty aika myöhään päällä sitä välillä. Laittomuuksia. Onpas nyt kyllä tyhjä. Noin. Huhhuh. Onpas iso. Ai ei, mutta nyt tähän tarvii tehdä sit taas, ettei ton ison trenetsin takaa jo ammutuksen. No ainakin tähän pystyy kävelemään päälle suoraan, et... Jep. Abdullah, olua. Joo, täällä on kyllä liian hiljasta. Niitä olis pitänyt jo tulla. Pidetään itse meteliä. Vai... Mä rupesin miettiä, että onkohan tossa joku semmonen triggeri, että tossa alueella pitää olla kaikki all players present. Voidaan testata. Helppo tähän sitten paeta. OPP. Olen ymmärtänyt sen, että millainen jakkasäkkejä käytetään. Niitä pitää suojella omalla keholla. Se on kallis jakka. Kauhean vaivalla heittää säkkejä. Joo, Takistanissa on kyllä jakka kallista. Eiköhän. Niin siinä on tullut botteja, okei. Eiköhän niitten tulla ekaks ennen kuin ne viholliset spawna. Mitä vittu? No kun ne hermostuu. Mistä? Tarpeeksi. Oliks pakko? Mistä tulee? Joku meistä ampuu. Kuka ampuu? Niin, oliks ihan vitu pakko? Kokeili tietenkin. No joo, nähtävästi. Sieni. Kokeillaan sitten vähän lisää.
Siis ne on vihollisia. Ei oo, mut nyt kun on. nämä tyypit... No, ne on iranialaisia. No miksei ne sit ammu meitä alun perin? Mursumaas. Aika hyvä, että noissa granaateissa on toi turvajuttu. Huhhuh. Ne otti aika hyvää hittiä. Mursukin otti taas. Mäkin otin. On lahakba. Noni. Mitä vittu? Eli tää on ihan bugannu. Hetkone, onks noin toisekin sitten iranialaisia, mitä siellä miinäkin tapahtuu? Oh. Jumalauta. Ei ihme, ettei ne alkanut valittaa, kun mä ammun. Sä paikkasit yhden niistä muuten. Jumalauta. No sieni tarvii kipeästi kyllä verta. Ja se EPR. Meissä Petri kattoo joo sitä. Pistää CPR, mä pistän jatka paikkaamista. Mursu ei tart mitään. Sillä voi kyllä antaa epipeni. Hengitä, hyvä mies, hengitä. Onko pakko, jos se haluu? Toi. Joo, mä ajattelin, että sä heräät siitä pian, niin en mä antanut. No, tätäkin tulee messateilla, messatoilla. Niin tehdäänkö me nyt tää loppuun, kun tää pukaa vai? En mä tiedä, onks tätä mitään järkeä tehdä sitten niinku enää loppuun. Joo, kyllä tästä lähtee mieli kokonaan, kun vihu ei ammu takas, ellei sitä ammu ensi ja silloinkaan ei välttistä. Pitää koittaa katsoa, mikä näissä on sieni ja mikä on iranialainen. Sä näet tommosen, mikä heksagoniin sen yläpuolella. Ja sit kun sä katot sitä, tai olet lähellä, niin se vaihtaa väriä. No tossa on ruumisen pää suora. Mä pistän kissalle tuota ruokaa. Vaikka mä kuikkaan tuon sientäni, niin... noni, fatal amount, eli siltä täytyy antaa saliini ja paljon. Okay. Saa suorittaa. Petrillä on niitä tonnisia, pist pari kappalet. Joo, mä annoin yhden tonnisen. Jaa, no se ei sit riittäny. Okei. Okay. Pistä toi, joo, noin. Minä annan CPR. Annoitko sä nyt oikealle ihmisellä? Ei antanut voi. Et sä sitä ainakaan itelles antanut. Mitäs vittu? Eikä vieraalla. Hetkinen. Ei joo, sä annoit tälle ruumille. Oi vittu. Okei. Okay. Joo. Mä annoin tonnisen. Joo. Hitto, kun näitä ruumiit ei saa kiskottua ilman, että pistää bodybagia. Hop. Jatkan CPR. No, näitä virheitä sattuu. Siksi täytyy katsoa ensin sieltä vasemmasta ylänurkasta se henkilön nimi, ettei se ole niinku just tämäkin jätkä, tää Abdul Aziz Amin. Siellä on vissiin niitä iranilaisia lisää. No nyt kun tiedetään, että meidän pitää niitä ampua, niin... Hop. Mistä? Ei kyllä mitään käsitystä. Noin saattaa.
Onko siinä rajassa, mihin sä laitat se tipan, niin turniketti? No, ota se sen... Eikö on tos kädessä? Joo, poista se. Mä poistan sen jaloista. Okei. Okay. Jatkan se perra. Joo. Noin vieraiset tyypitkään ei ollut sit vielä niinku reagoinut siihen, että niiden pitäisi olla meidän vihollisia. Just. Ennen kuin vasta me saatiin yksi tapettua, niin sitten ne vasta rupes toisen kohdalla, kun ammuttiin heräilee. Mä ammuin yhden niistä kuulijaksi ja siitäkään ei reagoinut siinä aikaisemmin. Ja sä paikkasit sen. Miten helvetissä ne ei räjähtänyt yhteen kertaan? Niin. I don't know, man. Lost a lot of blood. Hetkinen. Hei, sä tuli henkiä. Pulssi löytyi. Noni. Joo, 99 pulssi. Mm-hmm. Löysi kohta herää. Joo, sit kun se fatal amountti muuttuu samiksi, niin sitten... A lot of blood. Joo. Onks mä vielä salineen? Ei antaa olla. Ainakaan vielä. Juu, ei tuo yli 2 litraa. Juu. Joo, nyt on Sam. Nyt saa antaa epi. Hetkone. Mikä toi Bardon juttu eikö oli? Mä painoin sitä. Siin tuli joku semmonen sienellä. Noo. Ehkä se oli joku semmonen, että toi... Voidaan antaa anteeksi sille team killit. Toi, jos on ongelmia erottaa viereisistä ruumista, niin aina voi raahata kauemmaksi. Niin no juu. Joku aina koittaa siirtää noit ruumiit, mutta ei älyä siirtää potilasta. Mut juu, siis tää on pukannut vaan silleen, että mä luulen, että se saattaa liittyä siihen, että me ollaan Blue For ja noi on Independent. Niin se voi olla, että me ollaan virallisesti tiimiläisiä. Hetkonen, niitä pitäis olla Opfor, eiks pitäis? Ei siellä ollut Opforina Irani. Outo. No pitäisikö meidän koittaa uudestaan vai otettaisiko liberaatioa? Voisi ehkä mennä liberaatioon. Niin, kun jos kerran independentit ei hyökkää Offorin kimppuun, niin eihän meillä ole sitten paljon vaihtoehdoja. Paitsi sitten pistää joku tyyli jenkit vastaan me. Sä oot joku vähän rikki. Granaatti. Se on oikea granaatti tällä kertaa. Au! Jaha. Ei sua paljon kiinnostaa tossa. Mä näen sun aivojen raksuttavan, kun sä koet keksiä jotain one-lineria. Tau. Abort. Hei. Channel switched.